Mitä me katsotaan? Käy K-pop. Lemon. Ei vittu. Ei tule ohjelma. Mario Bros. No katsotaan. Katsotaan. Mitä katsotaan? Mä oon vinkata peli. Tää on niin homo. Tää on mega gay bitch spammer. Se on uusi meto. Tää on Pekkakin vielä. Royal Recruitsit. Nyt on nouski. Ai kun sulla on. Nyt on nouski. Tää löytyy Bossmanin takataskusta. Nyt ei ole hyvä. Kohta loppuu energiajuomat kaupasta tähän tahtiin. Marja-Liisa käy vähän ostoksilla. Näillä. Ei kiitos. Ei ihan oo, näillä. Marja-Liisa tykkää energiajuomasta. Sen takia tää on homo. Ei kiitos. Onko se mukaan? Ei, mistä mukaan saa Royal Recruitit? Mikä on Royal? Ei mulla oo jo. Se on ihan siellä alussa. Nyt on no skill. Mega Knight Pekka Royal Recruits. Nyt on no skill. Marja-Liisalla on kovaa työtä hakemassa energiajuomia Alepasta. Jää. Sen takia energiajuomat ovat loppuneet tältä päivältä. Näillä. Marja-Liisa Penttinen ei muistanut, miten hoidetaan Pekkaa ja Royal Recruitsia ja Boss Bandittia ja Bitchiä ja Megageita, koska häneltä loppui energiajuomat, eli kaikki hänen energiaansa, joten hän nukahti. Nyt on no skill. Mulla on lekki vielä. Ota se pois. Älä please puhua. Nyt on no skill.